Tällä videolla tutustumme hebrean juurikäsitteeseen. Sen tunteminen on hyödyllistä, koska juurten avulla voi tunnistaa merkitykseltään yhteenkuuluvia sanoja ja päätellä ennalta tuntemattomien sanojen merkityksiä. Niiden avulla myös sanojen taivutuksen ja varsinkin verbitaivutuksen käsittely ja hahmottaminen helpottuvat. Katsotaanpa lausetta kirjeenvaihtaja kirjoitti kirjeen kirjoituskoneella. Suomeksi meille käy heti selväksi, että lauseessa on 4 sanaa, joilla on yhteisenä nimittäjänä kirjoittamiseen liittyvä merkitys. Tämä merkitys tulee esiin yhteisessä sanavartalossa KIRJ. Hebreaksi sama lause kuuluu hakatav katav michtav bimchonat ktivaa. Myös hebreassa samoilla 4 sanalla on yhteys keskenään, mutta se ei välttämättä ole yhtä helposti huomattavissa kuin suomessa. Riisutaanpa sanoista ylimääräiset elementit, kuten artikkelit ja prepositiot, ja laitetaan ne alakkain. Erittely näyttää tältä. Näetkö sanoissa nyt jotain yhteistä? Hienoa, jos löysit yhteisen nimittäjän. Jos et vielä löytänyt, lisään avuksi mukaan hieman väriä. Suomessa yhteinen sanavartalo KIRJ toistuu jokaisen sanan alussa. Hebrean sanoissa toistuva elementti on konsonanttiyhdistelmä kaf, taf, bet. Transkriptiossa näemme vastineet k tai kurkkuäänne t ja v. Kaf-kirjain näet ääntyy joskus k-na ja joskus kurkkuäänteenä, jota merkitsen h-lla, jossa on yläviiva. Tämä konsonanttiyhdistelmä on näiden sanojen yhteinen juuri. Juuri on hebreaksi shoresh. Konsonantteja, josta juuri muodostuu, voidaan kutsua juurikonsonanteiksi, juurikirjaimiksi tai radikaaleiksi. Yleisimmin juuressa on 3 konsonanttia, kuten esimerkkijuuressamme, mutta niitä voi olla myös useampia. Esimerkiksi sanassa mefusam on 4 radikaalia, pei, resh, samech ja mem. Tällaiset 4-radikaaliset juuret ovat aivan normaaleja, mutta sen pidemmät jo harvinaisia. Juurikonsonanttien järjestys on kiinteä, eli saman juuren radikaalien keskinäistä järjestystä ei voi vaihtaa, tai juuresta tulee toinen juuri. Tämä esimerkkisana hit ja besh tarkoittaa kuivua, ja sen juurikonsonantit ovat jud, bet ja shin. Jos sanan juurikonsonanttien paikkoja vaihdetaan keskenään, saadaan uusia juuria ja sen myötä eri merkityksisiä sanoja. Jos esimerkiksi bet ja shin vaihtavat paikkoja keskenään, saadaan sanaksi hit ja shev, jonka merkitys on asuttaa, asettua asumaan. Pysytään vielä samoissa kirjaimissa, eli jud, bet, shin. Voimme muodostaa näistä 3 kirjaimesta 6 erilaista kirjainyhdistelmää. Jotkut niistä ovat käytössä olevia juuria, mutta eivät kaikki. Esimerkiksi yhdistelmä bet, shin, jud ei ole käytössä juurena, eikä siitä ole muodostettu yhtään sanaa. Juuri itse ei ole sana, eikä sillä ole ääntöasua eikä täsmällistä merkitystä. Eli sillä on samanlainen tehtävä kuin Suomessa sanavartaloilla, kuten aiemmin esimerkkinä ollut KIRJ. Emme voi liittää sanavartaloa tai juurta sinällään lauseeseen, emmekä tietää mikä sen tarkka merkitys on. Mutta tiedämme, että se liittyy jotenkin kirjoittamiseen. Suomen kielessä uusia sanoja muodostetaan ja sanoja taivutetaan yleisesti lisäämällä vartalon jälkeen erityyppisiä liitteitä, johtimia, päätteitä ja niin edelleen. Hebreassakin lopullinen sana, jolla on tarkka merkitys, muodostuu vasta kun juureen lisätään erilaisia elementtejä. Kun katsomme alkuperäisen esimerkkimme sanoja,
näemme, että hebreassa nämä elementit voivat tulla juurikirjainten väliin, ennen juurikirjaimia ja juurikirjainten jälkeen. Se, mitä elementtejä sanassa on ja mihin ne juureen nähden asettuvat, määräytyy sanakaavoista, joita hebreassa on monia erilaisia. Periaatteessa hebrean sanat saadaan, kun juuri sijoitetaan johonkin näistä kaavoista. Alhaalla on nominikaava, jolla yleensä saadaan tekemistä merkitseviä sanoja. Kun sijoitamme tutun juuren kaf, taf, bet tähän kaavaan, saamme sanan ktivaa, jonka merkitys on kirjoittaminen, kirjoitus. Tällä kaavalla saadaan yleensä ammatteja. Sijoitetaan juuri kaf, taf, bet siihen ja saamme sanan katav, kirjeenvaihtaja, reportteri. Tämä kaava puolestaan tuottaa muun muassa teettämistä tarkoittavia verbejä. Ja juurestamme saamme aikaan verbin hichtiv, jonka merkitys on kirjoituttaa, eli sanella. Nyt kun jo tunnemme kaf, taf, bet juureen liittyvän merkityskentän, voimme käyttää tietoa hyödyksi päätellessämme tuntemattomien sanojen merkityksiä. Jos ystävämme sanoo, että lehdessä oli tänään mielenkiintoinen katavaa, voimme tutun juuren sekä lauseen muun informaation avulla arvata, että hän puhuu lehtikirjoituksesta, lehtijutusta. Kaikkien edellä annettujen esimerkkien jälkeen on vielä kuitenkin muistutettava, että sanoja johdetaan eri kielissä eri logiikalla. Esimerkiksi ammattinimike kirjailija ei hebreassa liitykään kirjoittamiseen. Sana sofer tulee juuresta samech peiresh, joka liittyy kertomiseen. Toisaalta hebrean osoitetta tarkoittava sana ktovet tulee nimenomaan kirjoittamisjuuresta kaf, taf, bet. Vedetään sitten yhteen juurta koskevat tärkeimmät seikat. Juuri on hebrean sanojen perusta. Se on konsonanttiyhdistelmä, joka kantaa mukanaan selkeää, vaikkakin epätarkkaa merkitystä. Merkitys tarkentuu, kun juuresta muodostetaan sana lisäämällä siihen vokaaleja ja erilaisia liitteitä.